Olympiastadion. Die Olympiastadion, die Böllerschellen und die Stickmengen sind Olympiastadion, Olympiastadion, Olympiastadion. I don't know. Olympiastadion, Olympiastadion. Doing? I don't know where. Doing? The Olympiastadion, the garden, just in here, the Olympiastadion, the Olympiastadion, the Böllerschellen und die. I know, what you mean. But I'm not near here, I don't know where it is. Doing? I don't know. There she? Singe? Die Olympiastadion, die singe. Singe me. Die ist gerne. I don't know. Kiitos. Mä menin tuonne aukiolle ja sitten mä tuota sieltä aloin nykimään ihmisiä vähän hihasta ja sitten päästä The Olympiastadionille tuossa. Mä olin niin julma, että mä olin säädettänyt yhtään. Musta tuntui, että heilläkin oli ihan yhtä hauskaa, koska musta tuntui, että he nauroi varmaan mulle enemmän kuin mä heille. Oikein hyvää sunnuntai-iltaa. Minun nimeni on Minna Turunen ja nyt jatkuu Haluatko filmitähdeksi. Viime sunnuntaina testattiin 16 tytön taitoja katugallupin teossa sekä vaativassa duppaustehtävässä. Tehtävien jälkeen tuomarista totuttuun tapaan pudotti kaksi tytöistä yleisöäänestykseen, Minnan ja Sanna-Leenan. Pian selviää, kumpi tytöistä pääsee jatkoon. Kuunnellaan Oskarin antamaa palautetta viime viikon tehtävistä. Minna, alusta lähtien ollaan koko ajan toivottu, että oi kun sieltä nyt täräyttäisi se tulisi ja oikeasti pamauttaisi se, mikä varmasti sussa on sisällä. Tai joku kummallinen on, joku puristaa, että sä et niin pääse oikein lähteä käyntiin. Että se, jotenkin sä luotat enemmän siihen, että sä pidät asioita sisälläsi ja et niin kuin paljasta itsestäsi niin kuin tarpeeksi sitä, mitä me ehkä oltaisiin odotettu, että me nähtäisiin, kuka sä oot. On ollut hankala oikein päästä siihen ja toivottu koko ajan, että nyt pistä oktaaneja kehiin, mutta aina se on sit, kun näkyy, että nyt se olisi tulos, niin se kääntyy mieluummin sinne sisäänpäin. Sanna-Leena, niin kuin tuossa puhuttiin, että alusta lähtien ollaan seurattu tiettyä tapaa, millä lailla sä ilmaiset asioita. Ja tänään sitten viimeistään tässä duppauksessa, niin sulla on hieman taipumuksena ilmaista pikkasen yli ja pikkasen liikaa. Ja kun sitä on seurattu tässä pikkuhiljaa yritetty sulle sanoa aina, että vähän temppaa alaspäin, niin sulle on hyvinkin paljon tapana nämä siis tehdä sitten, että en tiedä, että sä löydä itsestäsi semmoista, että sä näe niin kuin itse ulkopuolelta, miten hyvin vahvasti sä ilmaisit. No niin, jos mä pyörryn, niin voitteko nostaa jalat tähteä vasten? Mennä asiassa eteenpäin, ennen kuin tosiaan hermot menee. Minna, miltä tää Oskarin palaute kuulosti? Eikö joku asia vaivaamaan vai oletko samaa mieltä? No ei erityisesti. Kyllä mä oon sillä tavalla samaa mieltä siinä, että mä en oo ehkä näyttänyt ihan kaikkea itsestäni. Mitä olisit korjannut sitten? No siis varmaan sen olisin korjannut, että olisin saanut jokaisen tehtävän tehdä yhden kerran useammin. Ja sit mä olisin ehkä päässyt siihen uskaltamiseen. Mutta se ei ole mahdollista. Ehkä se on mahdollista. Katsotaan kohta. Sanna-Leena, mitä fiiliksiä sulla oli, kun näit oman suorituksen ja Oskarin palautteen? No kyllä sen suorituksen perusteella oli ihan aiheellinen palaute. Mutta mulla on ihan sama ehkä kuin Minnalla, että olisi toivomuksena, että voisi tehdä vähän enemmän aina kerralla. Sitten toisekseen, mikä mulla on ongelmana, ehkä tulee olemaan aina, että mun ihan perusilmeistö on aika voimakasta ja mun eleet on vähän etelä-eurooppalaisia. Niin siinä mielessä TV-ruudussa mä ymmärrän, että se ei välttämättä näitä hyvältä eikä lehtokankaan. Eli oot jättänyt jotain korvan taakse, jos todella vielä paljon mahdollisuuksia tulee. Okei, sitten. Siis äänestys alkoi viime sunnuntaina heti ohjelman jälkeen ja päättyi tiistaina puolilta öin. Ja tässä vaiheessa meikäläisen ääni aina väräjää. Sehän on mennyt tätä rataa tietenkin, äänestystulos. Ja te hyvät katsojat, olette päättäneet tällä kertaa niin, että jatkoon pääsee Minna. No hei, putin panno. Sehän on ihan pressireaktio, onneksi olkoon.
mulla on omat syyni olla ihan tyytyväinen tähän lopputulokseen. Yksi iso syy, mikä mulla vaikuttaa, on se, että mä tiedän, että Minna oikeesti on hyvä ja se haluu myöskin näytellä. Siis näytellä. Ja mulla ei ole sitä samaa juttu. Mä en niinku... Toi näytteleminen ei ole sit kuitenkaan mulle ollut missään vaiheessa se juttu. Niin siinä mielessä mä ehdottomasti oon ollut koko ajan Minnan kannalla. Itse asiassa mun täytyy tunnustaa, että tuossa äsken liikutuksen kyynel valahti silmään, niin kaikki oli jotenkin tosi ihania ja niin sille halaili mua. Mä vihaan tuossa ryhmähalailua ihan täysin, mutta kaikki oli silleen, että hei, sä oot niin kiva tyyppi ja silleen tosi reilu. Ja, niin jokaisessa noissa tytöissä, jotka tuossa on, niissä on omat hyvät puolensa. Kaikki aika erilaisia keskenään ja sitten ehkä niin ollut mielenkiintoista tavata ihmisiä, joita mä en varmastikaan normaalissa semmoisessa kanssakäynnissä tapaisi. No, en mä tietenkään niin kuin voi sanallena ajatuksia lukea, mutta et vähän semmoisen kuvan kuitenkin sai, että tämä ei välttämättä ollut niin kuin hänen juttuunsa kuitenkaan. Että tuommoinen toimittaja olisi varmaan hänen juttuunsa enemmän. Se on sinänsä harmi, koska nyt lähti taas yksi semmoinen väripilkku meidän joukosta, koska Sanna-Lenalla oli hyvin semmoiset pontevat mielipiteet ja kaikki, että se oli kyllä semmoinen huomiota herättävä henkilö. En mä tiedä mun mielestä ärsyttikö se ketään. Se mua, hänen henkilöstä, mä pidin hänestä kyllä paljon, koska hän oli niin persoonallinen tyyppi, mutta sanotaan, että hän voisin kuvitella, että hän voisi olla sellainen henkilö, joka jakaisi mielipiteitä, koska hänellä niitä mielipiteitä itsellään myös oli. Minna voi ottaa tämänpäiväiset tehtävät rauhallisen mielin, sillä sääntöihin kuuluu, ettei tuomaristo saa pudottaa samaa tyttöä kahta kertaa peräkkäin yleisöäänestykseen. No siis olen sillä tavalla onnellinen, että kyllä mä edelleen sen leffaroolin haluan, että enhän mä täällä sillä lailla turhan takia ole. Mutta se oli epämukavaa, että me oltiin Sanna-Leenan kanssa vastakkain. Ja se, että kun mä en olisi halunnut, että Sanna-Leena putoaa. Sanna-Leena mä tutustuin semifinaalissa. Niin se tietenkin silleen, että sit kun on tullut sieltä asti jo jonkun kanssa, niin no en mä tiedä, mitä meillä on yhteistä muuta kuin se, että se on silleen jotenkin ihminen, jollekka mä voin sanoa, miltä musta tuntuu täällä, vaikka aina tuntuisi niin hyvältä, tai sit jos tuntuu hyvältä, sille voi sillä lailla kertoa kaikki niin kuin heti kommentit, kun pitää saada spekuloida. Et oo tosissas. Siellä se oli kalsareillaan rappukäytävässä. Etä sä vaan antanut sille rahaa? Se huusi, että sä kadut vielä. Mä sanoin, että en mä oo muuta tehnytkään. Hyvä Elina, sä oot ihan kuin Xena. Mä pantasin sen skittan. Sain 20. Ei enää naurata enempää oikein, että mä kuolen. En mä tee tollasella yhtään mitään, joka aina vaan huutaa. Saappa muuta. Kyllä mä pärjään yksinkin. Pärjääksä kans? Onks mun muuta vaihtoehtoa? Ei. En mä tiedä. Se oli niin söpö, kun se huusi siellä pihalla. Hei, höpö höpö. Sika se on. Herra Jumala, kun mä oon niin yksin. Hei Elina. Älä nyt. Minkä takia joka ikisessä mies täytyy olla jotain vikaa? Nyt Elina kuuntelin. Sussa ei ole mitään vikaa. Tämän päivän ensimmäinen tehtävä on niin sanottu luuppaustehtävä. Vähän samanlainen kuin viime viikolla meillä oli duppaustehtävä. Mutta tällä kertaa ei ole hahmona animaatiohahmo, vaan te itse. Mulla on just käyty näyttelemässä tuolla ulkotiloissa kohtaus, kahden naisen dialogi. Ja nyt te äänitätte oman äänenne jälkikäteen katsomalla jälleen kerran videolla suoritusta. Selvä. Lupauksella tarkoitetaan kohtauksen jälkiäänitystä, eli usein kuvataan ulkona, jossa on paljon meteliä, joten repliikit jälkiäänitetään studiossa. Tässä tehtävässä on hyvin tärkeää pystyä toistamaan omat repliikit, kuinka hän on tehnyt, millä tempolla ja millä tunnetilalla. Ja myös tässä me näemme, kuinka tärkeää on pysyä oikeissa repliikeissä käsikirjoituksessa, jotta ei sitten tule studiolla heikko ja paha mieli, kuten nyt nähdään, mutta hyvinkin hauskassa mielessä. Oot ihan tosissas. Siellä se oli kalsareilla rappukäytävässä. Ethän sä antanut sille rahaa? Eh. Se huusi, että mä kadun vielä. Ja mä olin, että en mä tässä ole muuta tehnytkään. Hyvä Elina, sä oot ihan kuksena. Pattasin sen skitan, sain 20. Hei, älä kerro enää, mä kuolen. Mä en tee mitään tollasella, joka vaan huutaa koko ajan. Kyllä mä pärjään yksinkin. Ei kamala, mut pärjäät sä oikeesti. En mä tiiä. Se oli niin söpö, kun se huusi siellä pihalla. Höpö, höpö, se oli ihan sikaa. Oi että, mä oon niin yksin. Hei Elina, nyt älä nyt. Miksi joka ikisessä miehessä on aina jotain vikaa? Mut kuule Elina, sussa ei oo mitään vikaa. Et oo tosissas. Siellä se rappukäytävässä seisoi kalsareissaan.
Et oo tosissas. Siellä se seisoi rappukäytävässä, seisoi kalsareissaan. Siellä se oli kalsareillaan rappukäytävässä. Siellä se oli kalsareillaan lappukäytävässä. Etkä sä antanut sille rahaa? No ei se huos kyllä, mutta eihän mä antanut sille mitään. Etkä sä sille rahaa? Ei, se huus se kerjäs. Mut en mä antanut sille mitään. Se huus, että sä kadut vielä. Mä sanoin, että en mä oo muuta tehnytkään. Se huus, että mä kadun vielä. Ja mä sanoin, en mä muuta tehnytkään. Se huus, että mä kadun vielä. Ja mä olin, että en mä tarvi sitä. Se huus, että mä kadun vielä. En mä tarvi sitä. En mä tarvi sitä. Ethän sä antanut sille rahaa? No en. Hyvä. Etkä sä antanut sille rahaa? No en. Sanoin, mä kadun vielä ja mä vaan olin, että en mä tässä muuta tehnytkään. Niinpä. Hei, mut hyvä Elina, sä oot kut seena. Hei, mä panttasin se skitan. Etkä! Mä sain siitä 20. Panttasin se skitan. Etkä! Sain siitä 20. Mä panttasin sen skittan. Sain 20. Ei älä naurata enempää oikeesti, mä kuolen. Panttasin sen skittan. Sain 20. Ei älä naurata enää oikeesti, mä kuolen. En mä tarvi tollasta kuin huutaavaa koko ajan. Kyllä mä pärjään yksinkin. En mä tarvi tollasta koko ajan. Kyllä mä pärjään yksinkin. Kyllä liekö sä sellasen tyypin kai, joka huutaa koko ajan? Mä pärjään ihan hyvin yksinkin. Mitä tyypin kai, joka ei koko ajan? Kyllä mä pärjään hyvin yksinkin. Kauhea. Pärjäät sä ihan oikeesti? Ei kauhea. Pärjäät sä ihan oikeesti yksin? Onks mulla muuta vaihtoehtoa? Kamalaa. Pärjäät sä ihan oikeesti? Onks mulla vaihtoehtoja? Emala, mut pärjäät sä ihan oikeesti? Onks mulla vaihtoehtoja? En mä tiiä. Se oli niin söpö, kun se huusi siellä pihalla. Se oli niin söpö. Höpö, kun se huusi siellä pihalla. Se oli aika söpön näköinen, kun se seisoi siellä ulkona. Höpö, höpö. Sika se oli. Herra Jumala, kun mä oon niin yksin. En mä tiedä. Se oli niin söpön näköinen, kun se seisoi siellä pihalla. Höpö, höpö. Sika se oli. Jumala, niin yksin. Höpö, höpö. Se oli sika. Höpö, höpö. Sika. Minkä takia joka ikisessä miehessä on aina jotain vikaa? Elina, kuuntele. Sus ei ole mitään vikaa. Minkä takia joka ikisessä miehessä on aina jotain vikaa? Elina, kuuntele. Sus ei ole mitään vikaa. Minkä takia joka ikisen miehen täytyy aina olla niin sika? Minkä takia jokaisen miehen täytyy olla aina niin sika? No tiedetään. Muista, se ei ollut sun vika. Siinä tämän päivän ensimmäinen tehtävä. Pian jatketaan. Pysykää kanavalla. Taas. Tervetuloa takaisin Haluatko filmitähdeksi? -ohjelman parin. Tilanne kiristyy jakso jaksolta ja tehtävä tehtävältä. Mutta vaikka tie onkin rankka, niin lopussa kiitos seisoo. Voittajalle on luvassa merkittävä rooli Levottomat-trilogian kolmanteen osaan. Trilogian aloitti Levottomat-elokuva. Sitä seurasi minä ja Morrison, ja tulevaa elokuvaa aletaan kuvaamaan jo ensi syksynä. Mutta nyt hommiin. Illan päätehtävään piilokamera-show. Tytöt, tämän päivän päätehtävä ja erittäin hauska tehtävä, voin sen taata, on meillä on piilokamera-tehtävä, missä te jokainen vuorollanne pysäytätte ihmisiä, ja omalla lyhyellä sijansaksa-lauseella, mahtava lause, pitää olla hauska, Achelee Naklektiks Olympiastadion. Olympiastadion on ainoa selkeä, mikä on Suomea, eli te pyydätte ihmiseltä, että miten pääsee Olympiastadionille. Ja kun ne rupeaa kyselemään teiltä ruotsiksi, englanniksi, te olette vaan koko niknäk, eli te käytätte ihan omaa sijansaksa, älkää nyt matkia mua, vaan koko ajan toistatte sitä samaa lausetta, jankutatte Olympiastadion. Ja sitten jos te haluatte käyttää, niin teillä annetaan kartta, ja se on vielä Tampereen kartta. Ja yritätte selvitä itsenne Olympiastadionille ja tehdään muutama pysäytys. Ja teillä on poikaystävä tosiaan, jolla on kamera sitten laukussa. Ja hän on täysin mykkä, se vaan pyörittelee päätä ja nyökkää. Okei. Seuraava tytöille annettu tehtävä on piilokameratehtävä, joka on ensimmäinen sarjamme komedialinen tehtävä.
Tässä tehtävässä tytöt lähetetään yksi kerrallaan ulos Helsingin kaupungin keskustaan ihmisten keskelle hulinaan pyytämään tietä Olympiastadionille. Mutta jotta tehtävä ei olisi näin helppo, että se suomeksi tehtäisiin, tytöt ovat itse kehitelleet itsellensä lauseen, kysymyslauseen, sijan saksaksi, josta ainoastaan yksi suomalainen sanapari selviytyy, Olympiastadion. Jotta tehtävä ei olisi vieläkään näinkään helppo, heille on annettu tietysti mukaan kartta, joka ei ole Helsingin kartta, vaan Tampereen kartta. Sekä mukana myös pyörii mykkä poikaystävä. Mennäänpä katsomaan, mihin tytöt päätyvät, Olympiastadionille vai kenties Tampereen Ratinan kentällä. Hei, eräs niin. Kato se serässä voidaan saada Olympiastadio. Olympiastadio. Eräs kuu, kannas vikisi pihä. Hetkinen, Tampere, tämä on Helsinki. Tampere on kaukana, toinen kaupunki. Teresuupanes. Ei ole sama planeetta edes, joo. Meres, kun niin Tampere. Heres. Not here. Tampere, mene juna 1000 kilometriä. Tämä on Helsinki. Eräs kummes kantes innisuudeksene. Aha. Men teke se omeen kata olympistadin iris hir. Teres häräkemi kummes kummede. No. Ase? Nä sinä haluat lähteä Tampereelle. Neeris, kun temestumme Olympiastadionis. Olympiastadion menee taas Helsingissä. Tule auttamaan. Tyttö haluaa mennä Olympiastadionille. Tämä on kartta, joka on Tampereella. Kame siellä heräs minun Okei. Okay. Thank you. Mä tiedän. Okei, okay, Tampere. En vente, kun vähän. Okei, se ne. Okei. Tereen todetema. Se on väärä osoite. Toinen kaupunki. Mirka, sä oot kotoisin kuitenkin Savosta, niin onko tässä siansaksan muodostuksessa tavallaan hyötyä tästä sun alkuperästä? Ei ole, koska Savo ei ole siansaksa, vaan se on hyvin kaunis murre. Ei oo, se on ihan selkeä kieli. Eikös, se on nyt sitä jahoittu varmaan jokainen tässä, mutta se on vaan niin huvittavaa, miten lankaa ihmiset menee sen. Piti varmaan tosi idioottinen mua, niin sitähän ne yritti eniten jankuttaa vaan päähän, että tämä on Helsinki, ei Tampere. Mutta mä oon hirveän vaikea, niin saa lopettamaan ne ihmiset, kun ne tulisi enemmän niin kuin hätää, että yritän nyt tajuta, että et ole tässä kaupassa. Jaa, kiitos, niin kuin vaan, ja mä okei, tonne suuntaan siis. Dertse, hain saraseet Olympiastadion. Hain saraseet Olympiastadion osa. Ain saraset Olympiastadion. Tampere. Ma? This is not Tampere, this is Helsinki here. Ja mä saan sen arasla. Ain saraset Olympiastadion. Tampere. Different no. City. No, Helsinki. Olympiastadion. Asasan, ain saraset Olympiastadion. Ain saraset Olympiastadion. Se oli hyvä, kun mä yhdeltä naiselta kysyin, niin siinä käveli ohikulkijat vierestä nainen ja mies. Ne oli lastenrattaat, sitten se mies oli piilokamera. Mutta ei se nainen kuullut sitä. Ei ilmekään värähtänyt. Ei. Sä jatkoit vaan. Joo. Innossaan mua naurattaa, kun ihmiset menee niin hassusti lankaa. Palun. Mä nolli vivisi kyydi Olympiastadion. Di Olympiastadion. Di graba sinua. Niin. Se. Niin. No fa noida enla. No darling laba. Vedi Olympiastadion. Joo, mutta sanottu italiaksi. Aha. Näytä se siis nolla. Glebesi. Tää on joku vitsi. Saa. Glamode. Siihen. I. Unogoto. Unogoto ba. Helsinki. Hei, Helsinki, si. Jee, globo. Nyt sinä on daras. Tampere. Glo. Meribisi grabos. Noin tädit oli sanonut, että olisi voinut laittaa pipon vielä alemmas, että ne tunnisti mut. Niin, elikkä sullakaan tulee tää ongelma, kun sä oot niin julkis, eiks niin? Tää ongelma. Onks jengi tuolla kadulla, kun sä pyörit, niin kaikki on niin kuin silleen, ei, sä oot se juttu, sä oot se kiinni, mä olisin jalussa. No en mä ehtinytkö kerran. Hule, haluan mä nähdä portiaalta Olympiastadion. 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 Olympiastadion, hän on tuolla... Olympiastadion, sehän on siellä. Niin on.
Tampere. Porter, Werther. Toi Tampere. This is Helsinki, not Tampere. This is Helsinki. Norre. Helsinki. Joo. Tampere. Ei. Mikä olukestari on löyty Töölölahti? Töölö. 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 Joo. Nyt tuossa läpi. Mene viemään. Tule. No, vete. Mä sain kyllä ihmiset mukaan puhumaan jopa mun kieltä. Nore, joka tarkoitti mun kielellä, että ei, niin he myös sanoivat, että Nore, ja yritti selittää, että mulla on Tampereen kartta, että me ollaan Helsingissä nyt, ja että Nore Tampere. Tunnistitko sua kukaan, kun Filipellä oli sellainen ongelma, että joku sanoi, että emme lankaa, että tunnistaa. Ei tunnistanut, kyllä meni ihan täydestä, onneksi. Mulla oltiin viemässä tonne ratikkaan nimittäin jo, ja viemässä sinne olympiastadionille, ja olisin joutunut ratikkaan, mutta sitten lähdin karkuun. Paravia. Tää on Tampere. Prese. Tää ei ole Helsinki. Olympic Stadium. Jaa. President. Para... Prezne. Do you speak English? Paravia. Olympic Stadium. This is Tampere. That's not Helsinki. No Helsinki. Para Vattara. No Helsinki. That's Tampere. Paramere. Paramere. Yeah. Para taxi. Para. No. Taxi. Do you speak English? That's not Helsinki. Helsinki. Para taxi. Prada. Jos sulle itse joku keskellä kirkasta päivää tulisi vetää vastaavanlaista läppää, niin menisit tuohon samaan lankaan? Kyllä varmaan. Kyllä mä uskon. Kai me ihmiset loppujen lopuksi aika samanlaisia ollaan. Et jos joku tosissaan tulee siihen, niin enkä mä oo mikään kielinero. Vai yritetkö väittää, että helsinkiläiset on tyhmiä? En yritä väittää. Akalaha. Sihti te ahtui Olympiastadion? Sä oot asunut Venäjällä ja sulla on sun vanhemmista on venäläinen, niin käytitkö niinku mitään venäläisiä elementtejä? En. Mä en viittynyt viittaa venäjän kieleen lainkaan, koska jos siellä olisi ollut joku, joka olisi ymmärtänyt sitä, niin sit olisi ollut vähän huono juttu, että mä olin enemmänkin tämmönen. Niin, aivan. Mä olisin joku sheikin, joku 300 jalkavaimo. Sanonko on sun tavoitteet? No ei. Hei, Stryska ja Skoja, Olympiastadion. Stoja. Stryska ja Skoja, Olympiastadion. Skona, Mishenko. Siinä on ensin varmaan aluksi, kun neuvoo jotain, niin ei ihan näe niitä katuja, mutta sitten siinä luki monessa kohtaa kyllä Tampere. Oikeasti on varmastikin sellaisia kieliä, mitä mä en todellakaan tajua. Kyllä mä varmasti auttaisin ja ainakin yrittäisin. Kyllä mun mielestä aika hyvin osaan neuvoa, jos joku tästä keskustasta kysyy noita katuja. Sen takia itse asiassa mä tiedänkin aika paljon niitä, koska niin paljon joutuu kesällä aina neuvoa kaikki joka paikkaa. Yleensä, että where's the beach? Tai sitten, että what's the best club in Helsinki? Se on kaikkein yleisin. Ja haluat tietää, missä käy. Niin, no joo, ehkä. Hei. Tampere Mareperä Olympiastadion. Mhm. Sore
Varger Olympiastadion. Mhm. Era Kantarammare Olympiastadion. Hä? Olympiastadion. Mhm. Ja ja. This is not Helsinki, this is Tampere. No, Olympiastadion. No, it's not Helsinki, it's Tampere. Helsinki Olympiastadion, Helsinki Olympiastadion. Ja. Tampere. Tampere Olympiastadion. No, you are in Helsinki. Ja, Helsinki para Kantara Olympiastadion. It's not here, because it's not for Tampere. Tampere... It's other town. Tää Olympiastadion... Toinen kaupunki. Kaupunki? Olympiastadion Kantara? It's not here. This is other town. Let's see. You are in Helsinki now. Para Tampere, Helsinki, Olympiastadion, Karabantara. Okei. Okay. Okei, okay, Mirella, sulla on mennyt tosi hyvin tähän mennessä. Ekas jaksossa olit veitsikurkulla ja sen jälkeen kaikki on mennyt niinku aika ok. Nyt seuraavassa jaksossa viisi tyttöä putoaa kerralla. Niin onks tää tilanne niinku sun kannalta yhtään huolestuttava? Se on meidän kaikkien kannalta huolestuttavaa. Niin, mutta kun sä oot saanut kuitenkin kehuja koko ajan. Tuskin ne sua pudottaa. Kun sä oot saanut koko ajan. Tuskin ne mua pudottaa. Ei tässä voi olla mitään odotuksia. Jokainen tehtävä on erikseen ja milloin tahansa voi mokata, milloin tahansa voi mennä sormisuuhun. Niin, myönnän nyt, että kyllä se vähän niin kuin välillä jalat nousee maasta. Myönnän nyt, en muuten myönnä. Kyllä vähän rupeaa leijuun, kun saa tosi kehuja. Tulee hyvä mieli silloin, kun saa hyvää palautetta tuomaristolta, mutta se oli se kerta ja sen jälkeen jokainen kerta on ollut ihan niin kuin lähdetään sieltä alusta. Että ei saa nousta hattuun, se on se. Kamuva Olympiastadion, kamuva? Olympiastadion, kamuva? Yes, we're trying to find Olympiastadion. Olympiastadion, kamuva? Well, you know, that's the map of the different town. It's Tampere map. Tampere. Yep. Helsinki. Ha! Gaan we gaan hem zo'n portret rond met de Olympiastadion? Kan je wel zo? Daar is het wel of? Well, hard to tell. Probably can get there by the tram. Tram? Tram. Train, train, zoek, train. Yep. Ah, train? Tram. Also train dat hè? Sorry, I really can't understand how to explain it better. Goed, kwende, kombal, deze kwende. Sorry, I don't even understand what language you're talking. Goed zo, ja. Prachtig ogen, prachtig zo, hè. Ja, zo. Ei ole tuttu tilanne olla Helsingissä sekoilemassa kartan kanssa, että harvoin on Helsingissä käynyt ennen tätä, mutta on aina, mulla on hyvä semmoinen suuntavaisto, että kun mä kerran käyn jossain, niin mä osaan sinne kyllä uudestaankin. Ja... Tiedätkö, missä on Olympiastadion? On mä sen nähnyt, se on jossain tuolla. Onko sun mielestä helsinkiläiset ylimielisiä? Ylimielisiä? En mä tiedä, mutta ainakin noin mitä on tuossa tavannut ja mitä tytöt on kertonut, musta tuntuu, että ne on hyvin ystävällisiä, että kaikki yrittää hirveästi selittää ja kielitaitoista porukkaa, että siellä kyllä tuli kaikki ranskat ja saksit ja kaikki yritettiin. Yksi nainenkin puhui ensin englantia, sen jälkeen se rupesi ranskaa vääntämään ja se väänti ranskaa ihan hirmu hyvin minä siinä, mutta kyllä niin kuin varmasti tosi ystävällistä porukkaa. Päivän tehtävät on nyt suoritettu ja pian on tuomariston aika julkistaa päätöksensä. Jännätään mainoskatko verran. Lämpimästi tervetuloa takaisin. Täällä nimittäin tilanne sen kuin kuumenee. Haluatko filmitähdeksi jatkuu nyt tuomariston päätöksen kuulemisella? Rakkaat ystävät, tänään ulkona oli pikkasen kylmä, mutta onneksi teet oli pakattu päästä varpaisiin tanakasti, että lämmintä varmaan piisasi muutenkin sen jännityksen takia. Tänään me huomattiin myös, miten hyväuskoisia suomalaiset ihmiset ovat ja auttavat kyllä hätää kärsivää loppuun asti, vaikka kädestä paikalle viemällä. Tänään ollaan taas tehty päätöksiä, eli kaksi tyttöä lähtee yleisöäänestykseen ja jälleen kerran painotan sitä, että tuomaristo on tehnyt jälleen kerran päätöksen näin, että me ollaan katsottu taaksepäin nämä kaikki viikot, kun olette tehnyt täällä meidän kanssa töitä. Eli mennään kahteen nimeen. Tällä kertaa nimet ovat Filippa Belfrage ja Zoja Zasonova.
ja muut tytöt voitte poistua. Kiitos. Jakso jaksolta tuomaristonkin homma vaikeutuu. Helppoa se tuskin on teillekään, hyvät katsojat, jompikumpi tytöistä, Filippa tai Soja, kun pitää äänestää ulos. Teidän vielä pohtiessanne ratkaisuanne, kuunnellaan Oskarin antamaa palautetta siitä, miksi tähän ratkaisuun päädyttiin. Okei, tässä ollaan tytöt. Voin myöntää, että tuomaristolle tämä rupeaa olla jo tosi hankalaa. Tytöt on järjettömän hyviä jo tässä vaiheessa. Ja nyt teidän nimet sitten nousseet esille. Kun tässä on näitä viikkoja tehty töitä, niin aina välillä se toinen teistä tytöistä on ollut vähän siellä nimenä jo mukana ja sitten se on taas häipynyt ja tullut petrausta ja noin poispäin. Mutta nyt ne asiat, Filippa, täytyy sanoa, että semmoinen, mihin tuomaristo on kiinnittänyt huomiota, on se. Ja me tiedetään, minkä takia sulla on sun puheilmaisuus. Se on hieman ongelmallinen asia, että sen eteen pitäisi tehdä töitä. Ja mä toivon, että sä tekisit sen kanssa töitä, koska sä oot ihan mahdottoman kiva ja lahjakas tyttö. Eli siinä tulee semmoinen pieni kynnys tässä vaiheessa. Tuotanto tulee olemaan tosi nopeeta siinä elokuvassa, mitä sitten yksi tyttö alkaa tekemään. Ja siellä ei oikeasti ole sitten aikaa ruveta tankkaamaan repliikkejä ja muuta. Että tää on ihan suurella sydämellä molemmille tytöillä sanottu. Soja, sulta on pyydetty parikin otteeseen sitä, sun ilmaisussa on semmoisia tiettyjä aika vahvoja maneereja. Eli että sä voisit vähentää niitä maneereita. Nyt kun meillä oli toi luuppaustehtävä tossa, niin se oli oikein kiva kohtaus. Ei siinä mitään, kaikki tytöt teki tosi kivat kohtaukset, mutta siellä taas rupesi paistamaan se, että jokainen repliikki on päälause sulla ja sä painotat asioita hirveästi. Sulla on tietyt samat eleet, sun pääliikkeet muut ja ne ei ole niinku lähtenyt vähenemään, vaikka sä oot ollut tietoinen niistä. Ja jälleen kerran sama asia. Toinen tyttö menee jatkoon niin kuin taas nähtiin. Siellä se seisoi rappukäytävässä, seisoi kalsareissaan. Et jos on sille rahaa? Se huusi kerjäs. Mut en mä antanut sille mitään. Hyvä Elina, susta on tulossa ihan ksena. Sit mä pattasin se skita ja sai 20 siitä. Älä naurata enempää, mä kuolen. Sitä tyypinkaan, joka ei ole koko ajan. Kyllä mä hyvä yksinkin. En mä ala, mut pärjäät sä ihan oikeesti. Onko sulla muita ehtoja? Ei. En mä tiedä. Se oli niin söpön näköinen, kun se seisi siellä pilkona. Höpö, sika se oli. Jumala, niin yksin. Hei Elina, älä nyt. Minkä takia joka ikisessä mies täytyy olla jotain vikaa? Siellä se oli kalsareilla rappu käytävässä. Ethän sä antanut sille rahaa? Eh. Se huusi, että mä kadun vielä. Ja mä olin, että en mä tässä ole muuta tehnytkään. Hyvä Elina, sä oot ihan kuksena. Panttasin siis kiitä. Sain 20. Ei, älä kerro enempää, mä kuolen. Mä en tee mitään tollasella, joka vaan huutaa koko ajan. Kyllä mä pärjään yksinkin. Ei kamala. Pärjäätkö sä ihan oikeesti? Onks mulla mitään vaihtoehtoja? Ei oo. En mä tiedä. Se oli niin söpö, kun se huusi siellä pihalle. Ja höpö. Sika se oli. Herra Jumala, mä olen niin yksin. Hei Elina, älä viitti. Mikä takia joka ikisessä miehessä on aina jotain vikaa? Mulla on mennyt ainakin itteni mielestä aina hyvin. On ollut tyytyväinen, paitsi siihen jääkaappikohtaukseen, mikä oli pari jaksoa sitten. Se, mitä Oskarikin sanoi, että se on mun kielellinen ilmaisu. Että kun on suomenruotsalainen, niin siinä tulee vähän tökkiä vastaan. Mutta mä oon... Siitä asti, kun mä sain sen varoituksen, niin mä luen ääneen joka päivä puoli tuntia. Että mä oikeesti yritän petrata tätä. Että on ollut muita, esimerkiksi Irene Björkryn ja Peter Franzén, jolla kanssa oli alussa vaikeuksia ja nyt heidän kielestä ei huomaa mitään. Eli luulen kyllä, että kyllä minä osaan. Kyllä minä osaan, jos mä vaan haluan, niin kyllä sitä pystyy petraamaan. Mulla on ollut tässä niin hauskaa ja mä opin tässä niin paljon koko ajan, että mä oikeesti haluan pysyä niin kuin jatkossa mukana. Tämä oikeastaan on niin hauskaa ja oppii niin paljon, että mä haluan olla mukana. Äänestäkää mua. Mä en tiedä, miltä mä näytin, mutta mä tänään just Filippalle sanoin siitä, että pitäisikö tulla suoraan tähän tuolille istuun. Mulla oli jotenkin semmoinen fiilis, että tänään voi tapahtua jotain tosi huonoa. Kaikki ties, mihin ne joutuu, kun ne tulee tähän kilpailuun. Et yksi voittaa, kaikki joutuu käymään karsinnan läpi, jotkut lentää kokonaan pois niin kuin siinä tässä tulevassa jossain jaksossa niin kuin monta. Et toisaalta tässä on vielä semmoinen niin kuin mahdollisuus, kun on äänestys, niin päästä jatkoon. Tyttöjen kohtalo on nyt teidän käsissänne, hyvät katsojat. Te päätätte, kumman unelma filmitähteydestä jatkuu, kumman tie päättyy tähän. Äänestäkää suosikkityttöänne seuraavien ohjeiden mukaisesti.
Mikäli mielestäsi Filippa on suoriutunut tehtävistään paremmin, soita numeroon 0700-00441 tai lähetä tekstiviesti FT-1 numeroon 173-004. Jos taas Zoja ansaitsee mielestäsi uuden mahdollisuuden, soita numeroon 0700-00442 tai lähetä viesti FT-2 tuohon tuttuun numeroon 173-004. Ensi jaksossa tytöt pääsevät kokeilemaan komedienen kykyjään ammattinäyttelijän kanssa. Nähdään silloin. Hyvät katsojat, teille tuttu yleisöäänestystapa jatkuu samanlaisena edelleen. Mutta ensi sunnuntaina tuomaristo tekee oman päätöksensä 5 kilpailijan tiputtamisesta jatkossa. Tule katsomaan ensi sunnuntaina, onko oma suosikkisi yhä jatkossa mukana.